Mut ennen kaikkea kyse on sitten piirtää tässä. Älä kerro muille teknisistä ilman seksikin, ilman rakkautta ja ilman seksiinkin. Mä oon koulutään elämää, missä kaiken loppumista joutuu vähän pelätä. Haluan rokkaa rikkukaan ja viilutella naunaa. Viilitellä kortsasta sit kun ne taas laulaa. Sen ajoitu isteriaa ja ilmatra kylpylää. Toiset voi toki jäädä himansa hyltymään, mut mä tuun viihdyttämään syntymään itse myös. Mä saan, se on niin hyvä piste myös. Mitä ne haluaa, sitä ne täältä saa. Löytyykö toista muista piirtäjä täältä maan? Ei, ei, en saa muuta samaa. Ei, mitä ne haluaa, sitä ne täältä saa. Löytyykö toista muista piirtäjä täältä maan? Ei, ei, en saa muuta samaa. Homma toittuu näin! Toiset kulkee laput silmillään. Ei pysty ymmärtää, mut tää vaan on niin aitoa. Sitä kuin me täällä vedetään. Ei pysty käsittää, mut tää vaan on niin aitoa.